Onks tää tullu jo pil? En mä tee. Vitun kaikkien makujuomien sekamelskan suussa. Saa. Ani on kalja ja hanaa saa niin paljon kuin haloo. Ja niinku niin kalja ja röökiä, jos veilinkin juoveen, kun herää aamuksi ja haistaa vaan. On pitää sängyllä. Ja noin vaan otan tosta pois ja tulee omia värivaloita oikein. Sitten ei toisin näyttänyt valossa. Odotaan, laitetaan värivaloita. Täällä on kaljaa kaatuu. Elä kaada, elä! Kaatu jo. Pommitaan sängyllä eikä nukuta! Pommitaan! Miten se? Vittu se on vaikea. Ei minusta enää yhtään sitä meillä. Vedäpä vielä, että se on hyvä se. Mighty Butterfly. Ketään näin. Voisin paksista silleen, että maksaa kauppaa, kun pitää nimmarin tisseihin. Ei. Liian nopea. Ei ottaa oikein tempaa. Ei oo oikein tempaa. Tää on se keittiö. Ja rumpuita ja tuotetaan nopeutta ja tyhjää tilaa. Rumput vie sen tyhjän tilaa vähän. Yeah, man! Viritys Jami, mitäs me siihen keksitään? Joo, kai Kunamiestä. Joku Jami-mies. Joku Jami. Meitä ja Filmanin pikkunepit vielä. Pikkunepit. Näpit. Kunnon hamppa. Ei Tiedä neposet. mitään, kun me Filmanin kanssa vedetään. Me mennään Mäkkiin. Mennään Mäkin kanssa. Mennään, todellakin mennään. Tänään on Mäkkipäivä, jos mikään päivä. Ei. No onhan. Se alkaa aamulla suorittaa tonne. Mäkki on rasvaa saatava. Nimiä Mäkkärä. Pizza. Meikäläisen pikapipit tuli just Finlandiin. Ihan paras K-popia. Tässä ei oo turhaa tehdä. Siis kun... Fuck that. Break the flow, man. Hei, joku saattaa... Ei noin hyvää K-popia pois saada. Ihan tää. Kaataa vaan Yhteyden satelliitteitä. Meikän vaari silmät punaiseen. Ne lukee aina sun ajatuksia silleen, Lasse. Kiitos Lasse. Ei tiedä sun nimeä, mutta tietää sun nimen. Nyt maistuis vittu pakarima piiseri. Pakarima piiseri. Ghostbusters! Paljon kelloa näyttää? Kello on varttia vaille. 15. Miksi sä poltat tupakkaa tässä? En mä polta, se on vaan sammuu. Se on vaan rekki. Ei tää kukaan polta, tää on tupaa. Polttaisi jos soisi. Pääst videokameraan, käydä vähän viimaan sitä tonne päin, niin pääst videokuvaan. Hello! Bändin sivuille. Sä oot sponssi. Hei, juomaan lähdetään. Se on Facebookissa 2000 tykkää.